Tervehdys täältä Turun yliopiston kasvitieteelliseltä puutarhalta. Kurkataan tänään yhdisteitä, joissa on yksi merkittävä ero aiemmin esiteltyihin antioksidantteihin, hapettuviin yhdisteisiin ja tanniineihin nähden. Niissähän niiden yhdisteiden kemiallinen rakenne paljasti, miten ne toimii. Tänään puhutaan siis lääkinnällisistä yhdisteistä, joiden kohdalla on aika epärealistista olettaa, että niiden kemiallinen rakenne automaattisesti paljastaisi, miten ne vaikka tehoaa johonkin tiettyyn sairauteen. Sama hengenveto on pakko todeta, että antioksidanteissa, hapettuvissa yhdisteissä ja tanniineissa niissä voi myös olla lääkinnällisiä yhdisteitä. Ja tämä ryhmä yhdisteitä onkin aika kirjava joukko erilaisia aineita. Kuten ehkä muistatte, niin noin puolet nykyisten lääkkeiden vaikuttavista aineista on alun perin lähtöisin luonnosta. Ja osa näistä aineista kemistit on voinut muokata edelleen, jotta on saatu aikaan se lopullinen lääke. Ja tämän kasvitieteellisen puutarhan sisäkokoelmiin, niin tänne on erityisesti pyritty keräämään lääkinnällisiä kasveja. Eli vain harva näistä tuhansista lajeista sisältää jo tunnettuja käytössä olevia lääkeaineita. Mutta se ei tarkoita sitä, etteikö näistä lajeista voisi löytyä uusia tulevaisuuden lääkeaineita. Ja iso osa näistä lajeista onkin kemiallisesti ihan tuntemattomia, ja sen takia niitä kannattaakin tutkia hyvin tarkkaan. Mutta katsotaan tähän väliin, mitä introvideoissa kerrottiin lääkinnällisistä yhdisteistä. Tanniinien jälkeen sitten täällä kemiamittareissa tulee vastaan lääkinnälliset yhdisteet. Aika iso joukko erilaisia yhdisteitä, joilla on potentiaali joko lääkkeinä tai lääkkeen kaltaisina yhdisteinä. Ja niin kuin todettu, niin kasveista tosiaan löytyy jo tunnettuja lääkeaineita, ja niissä suurin osa on alkaloideja tai triterpenoideja. Pari esimerkkiä. Tässä nähdään esimerkiksi rohtosormustinkukan dikoksiini, joka on sydänglykosidi, eli sitä käytetään muun muassa sydämen vajatoiminnan hoitoon, ja sitten oopiumunikommorfiini, joka on sitten alkaloidi ja tietenkin tunnetaan kipulääkkeenä. Ja tällaisia esimerkkejä mä sitten nostelen täällä eri lajien kohdalla esiin. Ne alkaloidit varsinkin, niin ne on keskushermostoon yleisesti vaikuttavia aineita, eli jos me löydetään jostain kasvilajista alkaloideja, me voidaan aivan hyvin antaa sille lajille pisteitä tästä lääkinnällisten yhdisteiden kategoriassa. Ja mä itse tulkitsen tätä kategoriaa ehkä vähän normaalia avarakatseisemmin, koska näitä kasvien yhdisteitä voidaan myöskin käyttää esimerkiksi eläinten lääkitsemiseen. Ja parhaimmillaan tilanne on silloin, kun näitä yhdisteitä löytyy luontaisesti sieltä eläinten kasviravinnosta, jolloin ne tavallaan toimii lääkeaineina, mutta ei lääkkeenomaisesti. Me ollaan esimerkiksi tutkittu sitä, että millainen kasvien tanniineja, tietynlaisia tanniiniyhdisteitä voitaisiin käyttää eläinten loislääkkeinä tai loislääkkeiden korvaajina. Ja silloin, jos näistä lajeista löytyy sopivia tanniineja, niin sille lajille voidaan antaa myöskin pisteitä tässä lääkinnällisten yhdisteiden kategoriassa. Näin se menee. Ja yliopistossa kun ollaan, niin uusien potentiaalisten lääkinnällisten yhdisteiden etsiminen näistä lajeista, niin se on aika kiinnostavaa. Sellaista mukavaa salapoliisin työt, missä ei pääse liian helpolla. Ja jos tässä kategoriassa annettaisiin pelkästään pisteitä virallisen lääkeainestatuksen saaneille tunnetuille yhdisteille, niin aika hiljaista olisi näiden kylttien lääkinnällisten yhdisteiden mittareissa. Eli nämä tasot, niin nämä perustuu meidän omiin kemiallisiin analyyseihin ja näistä lajeista saatavilla olevaa tieteelliseen ja luotettavaa kirjallisuuteen. Kaikkeen tietoa ei nimittäin edes tieteessä voi luottaa, valitettavasti. Eli kun te katsotte näiden lääkinnällisten yhdisteiden tasoja, niin ne on aina arvioitu mieluummin pikkasen alakanttiin kuin liioiteltu liian korkeiksi. Näitä tasoja voidaan aina korottaa sitä mukaan, kun tutkittua tietoa tulee lisää. Aika moni on varmaan kuullut, että aspiriinin lähtöaine, salisyylihappoa, saa pajunkuoresta. Mutta mitä se oikeastaan edes tarkoittaa? Pajujahan on yli 400 erilaista lajia ja Suomessakin niitä löytyy yli parisenkymmentä. Ja eri pajulajien kuorissa niin on monikymmenkertaisia eroja salisyylihapon määrissä. Ja joidenkin pajujen kuoresta sitä ei löydy ollenkaan. Eli aspiriinin lähtöaineet siis ei saakaan pajun kuoresta, jos laji on väärä. Eli saman kasvissuvun eri lajien kemiaa tulisi tuntea aika tarkkaan, jos sieltä halutaan saada talteen mahdollisimman tehokkaasti jotain tiettyä ainetta. Ja aina on mahdollista löytää jollakin aineelle vieläkin parempi lähde, koska iso osa kasvikunnasta on edelleen tutkimatta.
Katsotaan sitten kemoterapian lääkkeen yleisesti käytetty paklitakseli. Kuten nähdään, niin sen kemiallinen rakenne ei ole mitenkään yksinkertainen. Eli se ei ole myöskään kemisteillä välttämättä helppo valmistaa, ainakaan halvalla. Ja 25 vuoden ajan niin kaikki paklitakseli saatiinkin lännen marjakuusen Taxus brevifolian kuoresta. Ja se ei tietenkään ollut kovinkaan kestävä käytäntö tämän lajin kannalta, koska tämän kuoren talteenotto lääkkeen vuoksi niin oli tietenkin marjakuusella tappava. Mutta onneksi sitten Euroopan marjakuusesta eli Taxus pakkaattan neulasista löydettiin isoja määriä tämän paklitakselin lähtöainetta, johon kemistien oli jo aika helppo lisätä siitä puuttuvat rakenneosaset. Ja neulasethan on tietenkin uusiutuva luonnonvara. Eli kasvikunnasta kannattaa etsiä myöskin tämmöisiä lääkeaineiden kaltaisia aineita. Niistä voi yllättävä hyöty niin ihmisille kuin kasveillekin. Kemistit voi muutenkin tehdä kasvien yhdisteltaikoja, jos halutaan kasvattaa niiden tehoa tai lääkinnällistä käytettävyyttä entisestä. Vähän niin kuin aspiriini saatiin aikaa asetyloimalla salisyylihappo. Ja eräs lääkefirma niin yritti tällä samalla tavalla modifioida morfiinia ja saatiin aikaa tämän näköinen yhdiste. Ja se olikin aluksi ihan menestys ja sitä markkinoitiin riippuvuutta aiheuttamattoman morfiinin korvaajan. Ja jälkikäteen on tietenkin tosi helppo olla viisas, mutta ei tämä yritys nyt tietenkään mennyt ihan putkeen, koska tämän yhdisteen nimi oli heroiini. Ja siitä tulikin vähintään yhtä suosittu, mitä aspiriinista, ironista kyllä. Eli näiden lääkeaineiden kanssa pitää aina olla pikkasen tarkkaan, koska nämä kemialliset rakenteet ei välttämättä aina kerro koko totuutta, edes tottuneella silmällä. Katsotaan tähän loppuun vielä pari mielenkiintoista esimerkkiä aiemmin julkaistuista lajivideoista. Suippuvuori palmu, niin se oli uhanalainen, eikä sen kemiasta tiedetty yhtään mitään. Sitten löytyi kuitenkin uusia mahdollisia lääkinnällisiä yhdisteitä, joiden ei saa antaa hävitä tämän lajin mukaan. Eli lajien suojelu, niin se on myöskin lääkeaineiden suojelu. Kun sitten taas mansikkakuova, niin se oli hyvä esimerkki siitä, miten jopa markettien hedelmätiskeiltä voi löytyä uusia potentiaalisia lääkinnällisiä yhdisteitä. Tämä mansikkakuovan hedelmistä oli nimittäin aivan hiljattain löydetty joukko uusia meroterpeenejä. Tyräkkikasvien maitiaisneste, niin se on yleisesti ottaen haitallista ja ärsyttävää. Ja piikkikruununkin maitiaisnesteestä oli löydetty uusi proteaasientsyymi, joka oli käärmemyrkkyjen kaltainen, eli siis potentiaalinen lääkeaine sekin. Ja siilen happomarjan juurista ja oksista oli löydetty suuri määrä alkaloideja, erityisesti berberiiniä. Ja tämä berberiini, se ei ole varsinainen lääkeaine, koska sitä löytyy myöskin markettien luontaistuotehyllyltä. Siinä nyt näitte, miten kasveista on todellakin löydetty iso osa tunnetuista lääkeaineista, ja lisää pyritään löytämään jatkuvasti. Ja näitä kemiallisesti tuntemattomia kasvilajeja on jäljellä 10 000, eli tutkittavaa kyllä riittää. Ja te pääsette mukaan tähän tunnelmaan täällä puutarhalla, kun vertailette vähän näiden kasvisukujen ja lajien kylttejä toisiinsa, ja mietitte, että piileeköhän täällä vielä joku tuntematon lääkinnällisten yhdisteiden jättipotti, jos kukaan vai tällä hetkellä tiedä yhtään mitään. Moikka, nähdään.